Suren Suomea, joka on muuttunut fiktioksi. Juuri nyt minusta on poistunut tunne, että tämä Suomi on minun isänmaani. Sillä ei isänmaa tarkoita rajojen sisällä olevaa maantieteellistä aluetta, vaan kaikkea sitä, mitä on rajojen sisäpuolella. Kansaa, ihmisiä, ihmisten yhteisyyttä, läheisyyttä, yhteisiä kokemuksia, toiveita, yhteisiä tavoitteita, yhteistä työtä ja jopa yhteistä surua. Olen miettinyt tätä kummallista asiaa, kansaa, joka on horjuvan itsetuntonsa takia ollut vietävissä selkkauksista ja selkkauksiin ja sotiin kerta toisensa jälkeen. Viejänä näihin kuolemantansseihin on aina ollut kapea, korkeahenkinen eliitti. Sen eliitinkään itsetunnossa ei ole kehumista, sillä historia kertoo, että se on kerta toisensa jälkeen turvautunut vieraan apuun, päinvastoin kuin erääseen kirjeen on kirjoitettu. Saksan, Ranskan, Englannin ja nyt meren takaisen rakkaan ystävänsä Yhdysvaltojen apuun. Tämä eliitti, joka ei siis tarkoita, kuten usein olen sanonut, älymystöä, joskus se on se vastakohta, se ei ole koskaan uskonut itsenäiseen Suomeen. Lukekaa Juhani Suomen uusi teos Kuin lastulaineella. Se kertoo kirjan nimen mukaisesti sinne tänne keikkuneesta valtionjohdosta 20-luvulla. Mutta me saimme kuitenkin elää pitkän rauhan ajan, joka Paasikiven ja Kekkosen ansiosta vakiintui hyväksi naapuruudeksi kaikkiin suuntiin, myös ja erityisesti Neuvostoliittoon, joka on ollut aina Suomen strateginen naapuri. Kun tuo aika päättyi Neuvostoliiton hajoamiseen, kesti vain 4 vuotta, kun tämä eliittimme jo heitti Suomen Euroopan unionin syliin. 4 vuotta itsenäisyyttä. Siitä pitäen verhojen takanaan valmisteltiin NATO-liittoa ja sitten myös kahdenvälistä sotilaallista diiliä USA:n kanssa. Ja kun se toteutuu, olemme eliitin mielestä turvassa. 2 suurvallan ydinaseen sateenvarjon alla, valmiina taistelukenttänä vuoden 1939 malliin. Keijo Korhonen sanoi, edesmennyt entinen ulkoministerimme, että tätä hullujen huonetta johtavat potilaat. Ja mä hyvin pitkän aikaa luulin, että se oli vitsi. Tuo yön masennus aikanaan sitten tai väsymys unen myötä katosi. Ja aika moni sen jälkeen kuitenkin on muuten kysellyt puhelimessa ja viesteissä, että olenko mä jotenkin luovuttamassa tai saamassa hermonorouksen. Ja siihen pitää vastata, että ehdottomasti en.